Survival-ohjelman alkuvalikon vasemmassa reunassa näkyy pystypalkki. Tässä pystypalkissa on useita eri kansioita. Ensimmäisenä on kansio Sinun kyselysi. Tämä kansio sisältää kaikki kyselyt, jotka sinä itse olet luonut ja joiden omistaja sinä olet. Kanssasi jaetut kansio sisältää kaikki kyselyt, joita sinulle on jaettu. Kaikki kyselyt kansio on näiden kahden ylemmän kansion summa. Kansioiden vieressä oleva numero ilmoittaa uusien vastausten määrän kyseisen kansion kyselyissä. Voit laitella kyselyitä klikkaamalla sarakeotsikkoa. Lisäksi voit käyttää hakutoimintoa.